Hei, tervetuloa tänne Runebergin kotiin. Minä olen Maria ja tänään leivomme Runebergin torttuja. Runeberghän tunnettiin herkkusuuna. Joka aamu hän halusi syödä makean leivonnaisen ja se ostettiin usein Asteniuksen leipomosta. Tätä torttua ruvettiinkin kutsumaan Runebergin tortuksi aika pian. Mutta Fredrikahan piti tätä turhana. Mennä nyt leipomoon ostamaan mitään paakkelseja. Niin hän kehitti oman reseptin, jonka hän kirjoitti reseptikirjaansa, Runebergin leivos, ja sitähän me sitten lähdemme tänään leipomaan. Joo, tähän Runebergin torttuun tarvitsemme siis voita ja sokeria. Sokeri oli erittäin kallista Runebergin aikaan. Täällä Pohjolassa ei vielä viljelty sokerijuurikkaita, joten sokeri oli tuontitavaraa. Tarvitsemme kananmunan. Heillähän oli kanoja täällä. Mantelijauhoa. Ja sitten myös karvasmantelijauhoa Fredrika käytti, mutta kokonaisia karvasmanteleitahan ei saa myydä niiden myrkyllisyyden vuoksi ja siksi käytämmekin karvasmantelitippoja. Vehnäjauhoa tarvitsemme. Vehnä oli myös erittäin kallista, koska se tuli etelän maista laivoilla Porvooseen. Runebergin torttumuotti on tällainen pohjaton malli. Nämä asetetaan sitten pellille, kun nämä menevät uuniin. Ja päälle sitten vadelmahilloa ja sitten sokerikuorrute päälle. Sokerikuorrutettahan voi itse tehdä, mutta voi myös käyttää tällaista valmista tavaraa. Otamme siis noin 200 grammaa huonelämpöistä voita ja noin 3 desilitraa sokeria. Sen jälkeen nämä sekoitetaan yhteen ja tästä pitäisi tulla sellainen valkoinen vaahto. Tähän tarvitaan joko hyvät käsivoimat tai monta piikaa. No niin, nythän tämä näyttää ihan kuohkealta ja siinä vaiheessa lisäämme tähän yhden kananmunan. Ja sitten nämä karvasmantelitipat. Näiden kanssa saa olla tarkkana, koska jos tulee liikaa, niin sehän pilaa koko taikinan. Tällaiseen isoon satsiin niin ehkä noin 10 tippaa. Noin. Sitten onkin jo jauhojen vuoro. Eli ensin 4,5 desilitraa mantelijauhoa. Ja sitten saman verran vehnäjauhoja, eli 4,5 desiä. Taikinasta tulee aika paksu, sitä saa ihan kädellä työstää. No niin, taikina näyttää valmiilta, joten nyt voitelemme nämä vuuat. Ihan voita ja vähän voipaperilla pyöräytän. Ja korppujauhoja perään. Jokaiseen muottiin menee noin 1 desilitra taikinaa. Teen siitä vähän pallomaisen ja upotan sitten tänne muottiin. Tähän voi nyt laittaa sormella pienen kolon, niin se täytetään tällä vadelmahillolla.
Nyt viemme tortut uuniin noin 25 minuuttia 200 asteessa. Nyt tortut ovat olleet vajaa puoli tuntia uunissa noin 200 asteessa. Ne ovat vähän jäähtyneet ja nyt katsomme, jos muotit irtoaa. Joo, voideltiin nämä hyvin, niin täältähän nämä tulee. Nyt on sitten aika lisätä vähän hilloa. Ja sitten vielä tämä sokerikuorrutus. Näin. No niin, Runebergin tortut ovat valmiita. Resepti ilmestyy vielä lopuksi tähän ruudulle. Ei muuta kuin leipomaan Runebergin torttuja.